Tässä kakkosmoduulin viimeisessä opetustuokiossa käydään vielä viimeinen kurkistus tähän omaan ideaan. Eli mietitään, mistä voi tunnistaa tai tietää, onko se liikeidea toimiva. No, mistä tietää, onko sinulla käsissä se toimiva liikeidea, niin vasta kun idean saattaa sinne markkinoille, niin tietää, toimiiko se vaiko eikö. Takeita sille onnistumiselle ei ole olemassa, ei etukäteen, ei oikeastaan edes jälkikäteenkään. Vasta kun ollaan siellä liiketoimintaa tekemässä, niin tiedetään, toimiiko se todella vai ei. Voi olla, että teillä on aivan briljantti idea, jota on ollut mukana kehittämässä maailman parhaat aivot, ja silti kun se idea, liikeidea, tuote, palvelu sinne markkinoille saatetaan, niin se saattaa silti olla floppi. Tai voi olla, että teillä on aivan pöhkö idea, jota hyvin moni on todennut, että ei tule toimimaan, ja te teette sillä miljoonia. Eli sen tietää vasta sitten, kun te oikeasti viette sen tuotteen sinne markkinoille. Mutta vaikka meillä ei ole takeita siitä onnistumisesta, niin sille idealle kannattaa kuitenkin tehdä tietynlainen stressitesti ennen kuin sen päästää käsistänsä ja kaupallistaa sen sinne loppuun asti. Eli kannattaa pyrkiä vähentämään niitä eri riskitekijöitä altistamalla se oma liikeidea vähän erilaisille näkökulmille. Ja kaiken ei tarvitse olla valmista ja täydellistä heti, mutta että te tunnistatte vähän niitä, että mikä siinä omassa ideassa vaatii ehkä tulevaisuudessa huomiota, mitä voi vielä tehdä paremmin tai eri lailla, mitkä on semmoisia ehkä nousevia asioita, mihin täytyy kiinnittää jatkossakin huomiota, ja onko jotakin, mitä pitää vielä muuttaa ennen kuin sinne markkinoille tosissansa lähtee. Ja on tosi tärkeää, että te tiedostatte ne omat heikkoudet ja vahvuudet, ja myös niitä trendejä, mitkä vaikuttaa nimenomaan teidän toimintaan. Ja nyt seuraavaksi me käydäänkin vähän tämmöisiä, voisiko sanoa eri näkökulmia läpi, mitkä ainakin kannattaa miettiä ennen kuin lähtee sinne yritystä perustamaan ja sitä ideaansa kaupallistamaan. Ensimmäisenä on digitaalisuus. Siitä tosi paljon nykyään puhutaan ja paljonhan se menee eteenpäin. Ja digitaalisuus, niin kuin moni muukin asia, on sekä uhkia että mahdollisuuksia. Ja aloittaisin ehkä siitä, että muista huomioida ne kaikki digitaalisuuden tarjoamat mahdollisuudet. Siellä on tosi paljon olemassa jo sovelluksia, ja voi olla, että siellä on esimerkiksi sellaisia sovelluksia tai keksintöjä tai tekoälyä tai muuta, joka voi auttaa sinua sun omassa liiketoiminnassa. Ja voi olla, että se on jopa tosi edullista jo nyt, helposti saatavilla edullista. Joku on jo ratkaissut sellaisia ongelmia, mitä sä pystyt ottaa osaksi sun omaa liiketoimintaa. Ja voi olla, että vaikka just vielä se joku sinun liiketoimintaasi sopiva teknologinen sovellus vaikka ei olisi markkinoilla, mutta voi olla, että siellä on jotakin, mitä sun kannattaa seurata, että koska tietynlainen teknologia on vaikka riittävän halpaa tai riittävän laajasti saatavilla, tai että ne käyttäjät on omaksunut sen, jolloin sinäkin voit ottaa sen osaksi. Se voi olla vaikka uusi maksutapa tai tiedonvälityksen kanava tai joku muu. Niin mieti, mitä sun kannattaa seurailla, mistä voit hyötyä. Mutta toki pitää myös olla perillä niistä uhista ja velvoitteista. Esimerkiksi digitaalisuuden myötä on tullut vaikka GDPR-lainsäädäntöä, mitä tietoa keräät. Sulla pitää olla rekisterit sitä varten, että jos joku sun asiakkaista kysyy, että mitä minusta olet kerännyt, sinun pitää olla kykenevä kertomaan, mitä tietoa olet kerännyt. Nykyään esimerkiksi verkossa tapahtuvat hyökkäykset, verkkopankit ja kaikki tämmöiset, ne ei ole täysin turvassa mikään. Eli pitää tunnistaa, mitkä on niille itselle kaikkein tärkeimmät teknologiset alustat, miten suojaa omat verkkosivut, asiakkaiden tiedot ja moni muu asia, mikä on semmoinen teknologia, mikä on vaikka riskialtista omassa käytössä, ja riskialtista tarkoitan nyt esimerkiksi se, että se vanhentuu helposti tai että asiakkaat ei välttämättä löydäkään vaikka just sille alustalle. Eli pohdi ja huomioi ne mahdolliset riskit siellä, mihin pystyt varautumaan, onko jotakin semmoisia, mitkä pystyt ikään kuin poistamaan ne riskit, ja onko sitten vain jotakin semmoisia, että tiedostat, että ne on siellä olemassa, ja voi kosahtaa, ja jos kosahtaa, niin onko sitten varasuunnitelma olemassa. Yksi iso ja ehdottomasti kasvavia teemoja on kiertotalous. Eli on tosi merkityksellistä, oleellista, että tunnistat ne sun liikeideaasi liittyvät ympäristövaikutukset. Ootko mahdollisesti kiertotalouden palveluiden käyttäjä tai peräti tuottaja vai sekä että? Voi olla, että sun liikeidea kannustaa vähentämään, kierrättämään, korjaamaan, uudelleenkäyttämään tai jakamaan resursseja. Mutta vaikka et olisi suoraan mitään näistä, niin pohdi, miten se sun oma liikeidea vaikuttaa ympäristöön. Ja onko siellä jotakin semmoisia resursseja, mitä pystyt mahdollisesti jakamaan esimerkiksi, jotakin semmoisia resursseja, mitä pystyt käyttämään tehokkaammin tai uudelleen käyttämään, kierrättämään. Voitko auttaa muita tekemään tätä samaa? Tai miten nämä niin kuin eri kiertotalouden lokerot liittyy sun omaan toimintaan?
Eli jos me mietitään liiketoimintaa, niin se suunnittelu saattaa tuottaa paljon digitaalista jätettä myöskin esimerkiksi, mutta suunnittelu on hirveän tärkeä vaihe, koska siellä me yleensä tehdään ne päätökset siitä, että mitä materiaaleja me vaikka käytetään, mihin me niitä meidän asiakkaita viedään vaikka luonnon keskelle, onko se kohde sellainen, että me päästään sinne kestävästi, kestääkö se kohde sitä meidän käyttöä, mikä on meidän materiaalivalinta, tai hankitaanko me kaikki tuotantolaitteet omaksi vai ostetaanko me ne palveluna vai miten poispäin. Eli siellä tehdään isoja päätöksiä ja siellä kannattaa miettiä, että mitkä on ne asiat, missä voi kiinnittää huomiota niihin ympäristöasioihin, mitä voi ehkä tulevaisuudessa tehdä eri lailla, mitkä on ne omat ikään kuin synnit siellä, eli millaisia ympäristövaikutuksia sieltä syntyy sieltä tulevasta tuotannosta. Voiko jotakin materiaaleja vaihtaa tai pystyykö hyödyntämään useita erilaisia materiaaleja. No sitten hankinta, tarviiko kaiken olla oma, hyödynnätkö jakamisalustoja, jakamistaloutta, valmistus, taas ne materiaalivalinnat, mitkä on siellä suunnittelupöydällä päätetty, tehokkuus ja jakaminen taaskin. Eli valmistetaanko omilla laitteilla vai hyödynnetäänkö jonkun muun laitteita, vuokraatteko teidän yritys niitä resursseja eteenpäin. Logistiikka, eli ollaan resurssitehokkaita mahdollisuuksien mukaan. Markkinointi ja myynti. Jos te teette vastuullisia asioita, niin teidän asiakkaat ei koskaan tiedä, ellette te itse kerro. Myöskin se, että ei voi väittää tekevänsä asioita, mitä ei tee. Mutta ehkä tässäkin semmoinen monen suomalaisen yrityksen vähän perisynti on se, että ei kerrota, mitä tehdään. Eli pitää kertoa, mutta pitää myös kertoa rehellisesti. Eli tätä me tehdään ja nyt, tätä me haluttaisiin tehdä tulevaisuudessa. Tähän me ollaan panostettu. Ja nämä on ne meidän hiilijalanjälki vaikka. Jatkossahan, jos toimitte alihankintaketjun osana, niin yhä useampi isompi yritys velvoittaa niitä omia alihankkijoitaan raportoimaan sitä omasta toiminnastaan. Ja jos ei sitä pysty tekemään, niin voi menettää aika isoja asiakkaita. Eli pitää tietää itse, mitä tekee, ja pitää kyetä raportoimaan ne omat toimet. Tuotteen käyttö. Omistaako se teidän asiakas sen tuotteen vai lainaako se sen teiltä? Myyttekö te enemmänkin palvelua vai tämmöistä konkreettista fyysistä tuotetta? Tarjoatteko korjausta ja huoltoa? Entä uudelleenmyynti? Ja mikä on se päivitys? Pitääkö asiakkaan aina ostaa uusi vai päivitättekö niitä tuotteita? Ja mitä sitten, kun sillä tuotteella ei enää mitään tee? Eli kierrätys ja palautus. Voiko ne materiaalit uudelleen käyttää? Miten sen voi kierrättää? Teidän avulla vai jonkun ulkoisen toimijan? Ja vaikka olisi palvelutuotteista kyse, niin palveluihinkin liittyy lähes aina joitakin fyysisiä palvelun todisteita, ulottuvuuksia. Ne tapahtuu jossakin paikassa, ihmiset syö, juo, ne kulkee. Eli ei voi ajatella, että tämä ei koske teitä, jos tuotatte palveluita. Käykää läpi nämä kaikki eri laatikot. Esimerkiksi Sitran sivulta löytyy tosi hyvää tietoa lisää näistä. Miettikää, mikä on teidän oma rooli siellä ja mitä on ehkä semmoiset, että tulevaisuudessa voitte tehdä paremmin, jos tällä hetkellä kaikkeen ei vielä taivu. Kohderyhmä ja asiakkaiden riittävyys. Tästä on puhuttu aikaisemminkin, mutta tähän palaan silti. Eli onko se valittu kohderyhmä riittävän suuri ja maksukykyinen? Eli vaikka se olisi iso, mutta jos ei sillä ole rahaa, niin se on vähän huono kohderyhmä. Ja toisaalta, jos se on hirveän pieni, mutta rikas, niin saatteko te sieltä silti riittävän monta asiakasta? Ja myös se laatukysymys, eli onko se semmoinen kohderyhmä, jonka kanssa teidän on hyvä toimia ja jonka kanssa esimerkiksi on tarvittaessa mukaan rakentaa pitkäaikaisia suhteita. Entä sitten taas kilpailu? Eli tunnistakaa ne kilpailijat, ne kilpailevat yritykset ja nimenomaan nyt sen kohderyhmän näkökulmasta. Eli kuinka kilpailtu se kohderyhmä on, mitä kaikkea sille kohderyhmälle on tarjolla. Olen paljon puhunut esimerkiksi elokuvateattereista, niin miettikää, että mitä vaikka niiden elokuvateattereiden asiakkaille, niille kohderyhmille, mitä kaikkea niille on tarjolla. Onko siellä joku kohderyhmä, jota palvellaan vielä vähän huonosti, eli että siellä riittäisi todennäköisesti kysyntää. Ja se arvolupaus. Puhukaa sen kohderyhmän kieltä. Mitkä on ne syyt, että teidän kohderyhmä arvostaa sitä teidän tuotetta? Millaista arvoa te pystytte tuottamaan sille kohderyhmälle? Ei se, että mikä teidän mielestä teidän ideassa on hyvä, vaan pyrkikää siihen, että teidän kohderyhmä sanottaa sen arvon, mitä te heille tarjoatte. Megatrendit ja trendit. Ensimmäisessä moduulissa olet tutustunut jo erilaisiin megatrendeihin. Niin on tosi tärkeää tunnistaa, mitkä on ne merkittävät muutokset siinä omassa toimintaympäristössä ja kohderyhmässä esimerkiksi 5 tai 10 vuoden päästä. 5 vuotta yritystoimintaa on loppujen lopuksi aika lyhyt aika, mutta maailma muuttuu siinä aikana jo paljon.
jos teidän kohderyhmä on tällä hetkellä 20, 5 vuoden päästä on 25. Mitä se tarkoittaa? Onko teidän kohderyhmä vaihtunut 5 vuoden kuluessa vai onko teidän kohderyhmä muuttunut ja kasvanut teidän kanssa? Eli millaisia muutoksia siinä toimintakentässä tapahtuu, miten se ympäröivä todellisuus tapahtuu, miten ne megatrendit käytännössä vaikuttaa. Ei vaan niin, että ilmastonmuutos tulee, vaan miten esimerkiksi se ilmastonmuutos vaikuttaa teidän toimintaympäristöön. Lapissa esimerkiksi talvi todennäköisesti lyhenee, mutta lunta riittää jatkossakin. Kesät lämpiää, vettä on enemmän kuin tällä hetkellä ja näin poispäin. Mitä se tarkoittaa esimerkiksi täkäläisille yrityksille? Eli ottakaa huomioon niitä muutoksia ja esimerkiksi megatrendien kautta se on kohtuu helppo, koska todennäköisesti ne megatrendit toteutuu aika sen suuntaisena, mitä on arvioitu. Skaalautuvuus. Eli mitä jos kysyntää onkin enemmän kuin te olette ajatellut? Mitä jos teidän toimintaympäristö muuttuu? Mitä jos teidän kohderyhmä muuttuu? Eli skaalautuvuuden kohdalla kannattaa miettiä sitä, että pystyttekö te muokkaamaan sitä teidän liikeideaa ja esimerkiksi kasvattamaan toimintaa, jos kysyntä kasvaa. Eli te olettekin arvioineet teidän kohderyhmän koon vähän alakanttiin, se onkin isompi kuin mitä te ajattelitte. Tai te tavoitatte teidän kohderyhmän hyvin ja te huomaatte, että myös muissa kaupungeissa vaikka olisi markkinointia. Ja oletteko te miettinyt, että miten sitä voisi muokata vaikka toisille kohderyhmille? Eli sehän helpottaa teidän, voisiko sanoa, sitä joustokykyä ja kykyä pysyä siellä markkinoilla, jos sitä omaa ideaa pystyy muokkaamaan kohtuu helposti niin, että se mahdollisesti kiinnostaa muitakin kohderyhmiä. Tai sitten tosiaan, jos toimintaympäristö muuttuu, niin pystyttekö te joillakin kohtuullisilla mukautuksilla toimimaan hyvin toisenlaisessa toimintaympäristössä tai mittakaavassa. Tästä nyt esimerkkinä esimerkiksi toimintaympäristön muutoksesta on vaikka korona-aika. Eli aika moni yritys joutui aika nopeasti keksimään, miten he toimiikin yhtäkkiä kokonaan verkossa. Eli onko teillä semmoisia ajatuksia, ideoita, liikkoja, mitä pystyy tekemään, että te pystytte kohtuu pienillä mukautuksilla tarvittaessa muokkaamaan sitä tuotetta. Joko sen takia, että te pystytte kasvattamaan teidän toimintaa, tai että yksinkertaisesti tulee sellainen tilanne, että pitää mukauttaa, pitää sopeutua. Ja viime kädessä, kun sitä ideaa sinne markkinoille vie, niin se kokeilu luo tietoa. Olkaa rohkeita. Eli vaikka kaikki nämä asiat, mitä on käyty läpi, te ottaisitte huomioon, kävisit ne läpi, miettisit, että sulla on täydellinen kohderyhmä, sulla on hyvät kumppanit, idea on hyvä, kiertotalous ja kaikki on otettu huomioon, niin se kokeilu luo tietoa. Eli paperilla olevat suunnitelmat on aina vain ajatuksia. Vasta kun te kokeilette ne käytännössä, että tiedätte, mikä toimii, ja olkaa rohkeita. Vain kokeilut luo tietoa, ja vasta kun te viette sen idean sinne markkinoille asti, niin te tiedätte todellisuudessa, mikä toimii ja mikä ei. Kiitos. Heippa!